Hiljaisuus kuvataan. Käy! Moikka kaikille! Minä olen erikoistaikuri Samuli Korhonen. Kansainvälisestikin tunnittu ja palkittu taikuri. Tässä on hieman palkintoja, mitä minä olen vuosien varrella voittanut erinäköisissä kansainvälisissä kilpailuissa. Tässä edessä on poikani Karri. Moi. Karri kuvaa seuraavan taikatempun. Tässä ole hyvä. Ja tämä kuva tai kuvaus kuvataan yhdellä otoksella. Eli tässä ei käytetä minkäännäköisiä leikkauksia. Todistena siitä tämän päivän lehti. Tässä on kaunisavustajani Rosanna Korhonen. Moi. Ja Rosannan kanssa teemme seuraavan taikatempun. Mystisen. Tässä on tyhjä pahvilaatikko. Siellä ei ole minkäännäköisiä salareittejä, lokeroita tai paikkoja mihin piiloutua. Rosanna, ole hyvä. Rosanna suljetaan pahvilaatikkoon. Tämä on siis aivan kuten meidän tavallinen päivä, miten me täällä normaalistikin iltana vietämme. Lapset suljetaan pahvilaatikkoon. Ja jotta siellä pysytään, niin pannaan sitten hatuksi muutama teippi. Ja näin sitä onkin sitten niistä valmis lähtemään vaikka Tammerfesteille iltaa viettämään. Näin. Ja tässä minulla on sateenvarjoja. Näitä on useampi kappale. Ja näytän teille, että nämä ovat siis aivan oikeita sateenvarjoja. Niissä ei ole mitään kummallista eikä ihmeellistä. Muuta kuin, että ne on huonoja. Ja näitä sateenvarjoja työnnetään tuohon pahvilaatikkoon, vaikkakin Rosanna siellä jo sisällä onkin. Ja okei, no pikkasen ahtaaltahan siellä tuntuu, mutta ehkä se Rosanna siellä pärjäilee. Ja näin laitetaan, otetaan siihen vielä pari lisää. Ja no keskeltä ei varmaan voinutko. No kyllä sieltäkin meni. Ja näin. Rosannalla saattaa olla pahvilaatikossa hieman ahdasta, mutta jotta siellä tulee vielä hieman ahtaampaa, niin laitetaan sitten muutama sateenvarjo vielä lisää. Saamme nämä käyttöön tästä ja eli pannaan myös toiselta puolta laatikkoa 5 sateenvarjoa. No, nyt alkaa olla vähän tiukkaa jo. Ja nyt ei ainakaan. Ja sitten keskeltä vielä työnnetään yksi. Oi! No, käytännössähän Rosanna ei enää mahdu siellä olemaankaan, mutta koirakin täällä mukana taikatempissä. Mikki mestari, mutta otetaan vielä varmuuden vuoksi 5 tällaista sateenvarjoa ja pannaan tänne sisään tänne laatikkoon. Niin vähän niin kuin takakautta. Ja oho, no nyt ei kyllä meinaa enää sopia sinne. Joo, Karri ottaa kuvaa, että sateenvarjot varmasti menee sinne. Näin, ja sitten keskeltä vielä. No nyt ei ainakaan Rosanna mahdu siellä enää olemaan, mutta eiköhän varmisteta asiaa ja laitetaan siihen laatikkoon vielä 5 sateenvarjoa. Tosiaan ihan tavallisia sateenvarjoja, niin no nyt alkaa olla aika tiukkaa. Laatikossahan Rosanna ei varmaan, että no eihän se siellä mahdu mikki ole, ei. Ja sinne menee. Ja pannaan vielä tuosta. No nyt ei kyllä no jaa, kyllä se sinne meni. Ja tuolta kyllä. Ja keskeltä pannaan vielä. Ja sitten. Huhhuh. Ja tässä kohtaa joku varmana voi ajatella, että ei Rosanna siellä mahdu enää olemaankaan.
No, varmistetaan hommaa sillä tavalla, että nyt meillä on siis laatikon 4 sivulta työnnetty 5 sateenvarjoa, yhteensä 20 sateenvarjoa läpi tuosta laatikosta. Otetaan kerta kiellon päälle ja pannaan tästä päältä muutama. Muutama sateenvarjo sinne vielä. Ja pannaan tuosta. No, ei, nyt ei kyllä. Jaha. Hyvät naiset ja herrat, laatikko on lävistetty 24 sateenvarjolla. Eihän Rosanna siellä enää voi pärjäilläkään. Ja nythän varmaan on niin, että Rosanna on sieltä jo sitten laatikosta hävinnyt. Katsotaan äkkiä, että mikä on tilanne. Tässä vaiheessa hätäisimmät todennäköisesti soittaa jo viranomaisille, että miten täällä lapsia kohdellaan. Meillä pannaan lapset laatikkoon. Sillä tavalla meillä toimitaan. Ja reippahasti otetaan. Ja kyllä Mikki, mä oon samaa mieltä Mikki mestari. Voiko olla enää kaikki hyvin siellä? Voiko siellä olla kaikki hyvin, Mikki? Otetaan vielä tää. Ja hyvät naiset ja herrat, voiko se olla mahdollista? Laatikosta tulee Rosanna!